No niin, eli tällä nauhoituksella tai tällä lisäluennolla oikeastaan tarkoituksena on tutustua ohjelmistotuotannon harjoitustyöhön ja vähän määritellä sitä, mitä tässä työssä on tarkoituksena tehdä, sekä tutustua avoimen datan käyttämiseen ohjelmistotuotteissa. Eli aikaisempinakin vuosina meillä on ollut vähän vastaavan tyylinen tehtävä, mutta siihen on nyt tänä vuonna tehty pieniä muutoksia, joten jos te löydätte netistä jotain ohjeita, mitkä puhuu aikaisemmasta aikaapurista tai sääapurista tai muusta, niin älkää seuratko niitä ohjeita. Tässä on osin tullut isojakin muutoksia tähän työhön. Tänä vuonna me siis tehdään sellainen case-tapaus kuin Nuotio Oyn matkaapuri. Käytännössä yleisohjeita on se, että teitä pyydetään toteuttamaan vaatimusmäärittelydokumentti tälle ohjelmistotuotteelle. Sen lisäksi, että te teette pelkästään vaatimusmäärittelyn, niin osana tätä vaatimusmäärittelyä teidän tulee myös alustavasti speksata, eli määritellä se, että mitä siinä projektissa tehdään ja minkälainen käyttöliittymä siinä lopputuotteessa olisi tarkoitus olla, olisi se sitten kännykkäohjelma tai isompin ruutunen tabletti tai selaimessa toimiva juttu tai mikä ikinä tahansa se onkaan, mitä te keksitte tehdä. Ajatuksena on siis se, että te käytätte teidän projektihallinnasta, vaatimusmäärittelystä, ohjelmistoprojekteista, ohjelmistoprosessista ja suunnittelusta saamianne tietoja siihen, että te määrittelette tällaisen ohjelmistotuotteen, joka käyttää avoimen datan palvelua. Tässä projektissa, vaikka te teette oikeat dokumentit tai teette ne dokumentit, Ajatuksena on se, että te toteutatte ne niin kuin se, sitä oltaisiin oikeasti tekemässä. Eli te olette asiantuntijoita tai jotain projektityöntekijöitä, joiden tehtävänä on tehdä alustavat speksit projektille, softahankkeelle, jota ruvetaan tekemään. Niin todellisuudessa teidän ei tässä työssä tarvitse koodata mitään. Tämä on siinä mielessä paperiharjoitus että teidän hommana on suunnitella vaatimukset, määritellä, miten sellainen ohjelmistotuote tehtäisiin, öö, alustavasti myös suunnitella, miltä sen käyttöliittymä voisi näyttää, sekä kurssin tietojen perusteella vähän määritellä, että miten tällainen projekti voitaisiin näitä niin tällä kurssilla opettuja, opetettuja asioita hyödyntäen ehkäpä toteuttaa. Eli kun dokumentoitte sitä suunnitelmaanne, niin dokumentoikaa se ajatuksella, kuin sitä alettaisi oikeasti sitä matka-apuriohjelmaa tekemään. Eli käytännössä siis projektisuunnitelma ja määritelmä sille, mitä tässä tämä ohjelma tekee. Eli miten se toimii, mitä se tekee, miten sitä käytetään, mitkä se vaatimukset on, mitkä sidosryhmät tähän liittyy. Millainen käyttöliittymä siinä olisi tarkoitus olla? Miten se tehdään? Miten se testataan? Ja tosiaan lopputuloksena kolme asiaa. Vaatimusmäärittely, käyttöliittymän luonnos ja projektisuunnitelma. Eli siis tässä projektissa tehtävänä on toteuttaa tämmöinen nuotio-OY-keissi. En ala tätä nyt sanasta sanaa lukemaan, nämä kalvot ja muut materiaalit, templaattitiedostot, vastaavat löytyy tuolta Moodlesta. Mutta joka tapauksessa ajatuksena on se, että tämmöinen Lappeenrantalainen softa yritys on tekemässä uutta ohjelmaa, joka yhdistää paikkatietoja, aikatietoja, reittitietoja, karttoja ja säätietoja siten, että asiakkaat, jotka tätä palvelua käyttää, voi esittää tai selvittää vastauksia tällaisiin kysymyksiin, kuten miten tästä pääsee Juvan ABClle, Olen ole juuri lähdössä lenkille, millainen sää siellä on esimerkiksi rauhan suunnalla. Etsi lähintä auki olevaa terassiravintolaa, jolle paistaa aurinko. Tai jos Olavin linna on auki silloin, kun minä olisin siellä, niin näytä mulle veneilyreitti Lappeenrannasta Riihisaareen Savonlinnaan. Eli on se tapa sitten mikä tahansa, syöttääkö käyttäjä tekstiä, puhuuko se sille, onko se tämmöinen kotiapulainen äö, Sirin tai Aleksan tai muun tapaan vai onko se joku hakukone vai joku muu älykäs työkalu. Sen te saatte speksata, mikä olisi teidän mielestä järkevin toteuttaa, mutta tarkoituksena on se, että tätä työkalua pystyy käyttämään kännykällä tai netistä selaimella. Sen lisäksi tarkoituksena on myös se, että maksullinen käyttäjä pystyy lisäämään tai tekemään jotain monimutkaisempia ominaisuuksia. Eli peruskäyttäjä näkee arvatenkin jotain mainoksia tai muuta vastaavaa, ja sellainen käyttäjä, joka haluaa maksaa tämän palvelun käyttämisestä, saa sitten ensinnäkin pääsee niistä mainoksista eroon luultavimmin tai toiselta, voi tehdä jotain hienostuneempia hakuja, lisäillä mielenkiinnon kohteita, muuta vastaavaa. Teidän tehtävänä on suunnitella ja määritellä, mikä tällainen ohjelma voisi olla ja miten se kannattaisi toteuttaa ja mitä ominaisuuksia siihen kannattaisi laittaa. Eli käytännössä tähän työhön liittyy myös avoin data, eli myös suomalaisittain open data sen takia, koska suomalainen IT-ala tykkää anglismeista. Käytännössä se tarkoittaa siis sitä, että me otetaan oikeaa dataa tai meillä on oikea rajapinta isolle informaatiolähteelle, joka tänä vuonna on Ilmatieteen laitoksen sää- ja UV-säteily ja muu ilmatiete tai ilmatieteisiin tai sääolosuhteisiin tai sääilmiöihin liittyvä tietokanta. Tutustutaan ensin kuitenkin lyhyesti siihen, mitä Open Data on. Siitä on olemassa esimerkiksi Jyrki erittäin hyvä tasoinen ja selkeä esitys, josta olen lainannut muutaman slaidin osaksi tätä meidän tehtäväantoa. Eli käytännössä datan avaaminen ja avoimet rajapinnat. Tämä on, kuten näette, isommasta kokonaisuudesta, missä on mukana ollut isoja firmoja, laitoksia, organisaatioita, muita yliopistoja, muuta vastaavaa. Eli tämä on periaatteessa asiaa, mitä tässä maassa tällä hetkellä jo oikeasti tehdään. Käytännössä data on avointa, kun se on laillisesti uudelleen käytettävissä. Eli siinä on sellainen lisenssi, jolla sä pystyt koska tahansa, mistä tahansa laitteesta Pääsemään käsiksi laillisesti siihen informaatioon. Sen lisäksi sen pitää olla teknisesti uudelleen käytettävissä, eli se ei ole pelkästään tulostettuna PDF-sivuille, vaan sen pitää olla koneluettavassa muodossa ja sellaisessa formaatissa, jossa me voidaan tehdä vaikkapa sovelluksia, jotka hyödyntää sitä tietoa. Sen lisäksi sen pitää olla maksutta uudelleen käytettävissä. Eli jos se on avointa dataa, niin se on silloin avointa dataa. Ja avoimessa datassa ei varsinaisesti tarvitse olla mitään muuta kuin se, että se on ilmaiseksi saatavilla, teknisesti luettavissa ja että sitä pystyy kuka tahansa käyttämään. Palvelun tarjoajan ei tarvi vastata tai tuottaa mitään muita palveluja kuin ainoastaan se, että se data on luotettavasti saatavilla ja se data itsessään on luotettavaa. Esimerkkinä tuossa on tuommoinen parkkinappisovellus, joka muistaakseni myöhemmin öö, muuttuu easy, uh, easy parkingiksi tai mikä se nyt onkaan se violetti juttu. Todella näppärä palvelu ja yksi esimerkki siitä, miten tämmöinen avoin data nyt esimerkiksi ylipäänsä on levinnyt maailmalle. No tietysti julkisen dataa avaaminen, sen parantaa, hallinnon näkökulmasta sen parantaa läpinäkyvyyttä. Toisaalta se edistää innovaatiota ja luo uutta liiketoimintaa, kuten esimerkiksi tämä matkaapuri, jota me ollaan tänään tai tällä kurssilla tekemässä. Ajatuksena on se, että kun me saadaan informaatiota, isoja informaatiovirtoja ja asen, laitetaan ne yleisön saataville, niin sieltä varmasti löytyy jotain hyödyllistä informaatiota, joka on hyödyllistä jossain tietyssä tapauksessa ja jota toisin sanoen käyttäjät tai uusien palvelujen suunnittelijat pystyy hyödyntämään kaupallisesti ja tekemään uusia jänniä juttuja, kuten esimerkiksi vaikka tuo pysäköintiappi, mikä käytännössä korvasi sen kolikkopajatson, mitä aikaisemmin piti auton keskustaan pysäköidessään tehdä. No, Suomessa on esimerkiksi myös muita palveluja, ei pelkästään tämä ää, niin easy parking, vaan esimerkiksi vaikka duunit, Tori on palvelu, joka mahdollistaa avoimien työpaikkojen selailemisen mollista siten, että sä näet, missä se työpaikka todennäköisimmin sijaitsee. Tämä on erittäin hyödyllinen palvelu, varsinkin koska se osoittaa myös sellaisia paikkoja, joita ei välttämättä tulisi ajatelleeksi tai jotka on väärin kategorisoituja tai jotka on siten määriteltyjä, että sä et jostain syystä itse huomaa sitä mahdollisuutta tai tulee edes ajatelleeksi, että tämmöinenkin kombinaatio voisi olla olemassa. No ylipäänsä ajatus on siis se, että me voidaan tehdä äh, tällä avoimella datalla ja yleisön osallistumisella hyvin paljon asioita. Jos me käytetään crowdsourcingia eli palvelua, jossa ihmiset voi ilmoittaa asioita tai lisätä dataa. Tässä matkaapurin tapauksessa se voi olla vaikka siten, että me pystytään näkemään sieltä palvelutuottajana, että mitkä on ihmisten mielenkiinnon kohteita tai mitkä on usein kysyttyjä asioita. Ja panostamaan siihen, että ne pysyy varmasti kohdallaan, tai että ne pysyy varmasti oikeana ne niin tiedot, huolimatta siitä, ollaanko me nyt tekemässä sitä matka Open Data-sovellusta vai ei, niin ajatuksena kuitenkin on se, että jos me yhdistetään avoimeen dataa yleisön osallistuminen, niin me voidaan esimerkiksi kerätä reaaliaikaista dataa siitä, missä leväkukintoja kasvaa, tai isojen kaupunkien tapauksessa, missä on monttuja autotiessä, missä on palaneita lamppuja tai ledisettejä noissa liikennevaloissa tai jalankulkijoiden ylitysvaloissa, missä on rikkinäisiä asioita, missä on korjaamista vaativia juttuja, kaivon kansi pois paikaltaan, niin päin pois. Eli me saadaan, hyvin tarkkaa ja eksaktia informaatiota, joka on jopa ajantasaista ja jota me ei pystyttäisi mistään muualta saamaan. Muuten kun käsin sitä keräämällä hirvittämällä määrällä työntekijöitä, mihin millään valtion virastolla tai kunnan teknisellä toimella ei tietenkään ole aikaa eikä rahaa. No, Yksi esimerkki tästä on nyt vaikka Bostonista. Siellä on kaupunki, siellä on erilaisia asioita, siellä on esimerkiksi teidän kuntoa tässä mitattu, miten paljon auto tärisee tai pyörä tärisee silloin kun sä ajat autolla. Sä pystyt noiden mustien pisteiden pohjalta päättelemään sen, että siinä kohtaa on ilmeisesti joku huono kohta tai rikkinäinen asia tiessä. Toisaalta taas yksi vaihtoehto, mitä voidaan kokeilla tai katsoa, on se, että mikä kuuluu kenellekin, jos meillä on monta rinnakkaista, päällekkäistä, allekkaista palvelua tai järjestelmää. Tuo reikä tuossa asvaltissa. Jos me oltaisiin esimerkiksi rakentamassa jotain tai kunnostamassa jotain, tai meidän pitäisi ehdottomasti päästä tuosta kohtaa aukomaan maata niin kenelle tuo asfaltissa kuuluu, onko se talon yhtiön, vesilaitoksen, sähkölaitoksen, kaasulaitoksen, kenen asentamia juttuja siinä on. Ja esimerkiksi sellainen informaatio, että onko tässä viidenneliön alueella tai tässä kohtaa, missä minä seison, mitä minun jalkojeni alla on, voinko mä kaivaa tähän kuopan. Esimerkiksi rakentaessa erittäin tärkeä juttu, koska harvemmin meistä kukaan haluaa maan alle haudattua sähkön siirto kaapeliin tai kaasuputkeen tai viemäriputkeen lyödä lapiolla reiän, koska siinä jos lähtee henki tai vaihtoehtoisesti päätyy uimaan ulosteessa, mutta joka tapauksessa se on hyvin epämiellyttävä kokemus. Joten esimerkiksi tällaisiin asioihin informaation löytäminen avoimen datan kautta on hyvin hyödyllistä. No tietysti jos me puhutaan visualisoidusta datasta tai visualisoidusta datajournalismista, niin jos me sisällytetään tarpeeksi paljon tietolähteitä ja me vertaillaan niitä järkevästi, tai me saadaan jonkunlainen relaatio sen datan välille, me voidaan löytää myös uusia ilmiöitä, havaintoja tai jopa suorastaan uusia asio raportoitavia asioita. Esimerkiksi joku niinkin yksinkertainen asia, mitä kaupat on ostotutkimuksien ja ihmisten käyttäytymisen seuraamalla huomannut, on se, että jos vaipat ja keskiolut laitetaan vierekkäin, niin keskioluen myynti kasvaa, koska perheen isä lähetetään normaalisti ostamaan vaippoja, kun ne on loppu, ja todennäköisesti sille tarttuu silloin se kaljakeissikin mukaan. Vastaavasti taas toinen hyvin mielenkiintoinen asia ostoskäyttäytymistutkimuksesta on se, että miehet tykkää ostaa yöllä vaatteita. Jos katsotaan sitä, että mikä on yksi isoimpia poikkeamia vaate- tai tuotekategorioissa, kun puhutaan aamuyöllä tehdyistä hankinnoista, niin itse asiassa miesten vaatteet on yllättävän suosittuja ostoksia. Silloin myymälässä ei ole ketään joku iltavuorosta myöhään lähtenyt tai aamuvuoro, ää, yövuorosta aikaisin lähtenyt henkilö, saattaa pistäytyä kaupassa, ja kun siellä on hiljasta ja rauhallista, niin saattaa myös esimerkiksi keskittyä tekemään vaateostuksia tai jotain muuta sellaista, mikä ei ole vara hankintoja. No, joka tapauksessa, menemättä enempää mihinkään journalistisiin pelisääntöihin, ää, ajatuksena on kuitenkin se, että jos me yhdistetään enempi avoimen datan lähteitä, me saadaan myös yllättäviä ja mielenkiintoisia, joskus jopa hyödyllisiä uusia ideoita ja informaatiota irti. Tämä on jotain, mitä kannattaa miettiä siinä vaiheessa, kun te määrittelette sitä, että mitä sillä matka oikeastaan voisi tehdä, tai miten ne vaatimukset voisi toimia, minkälaisia asioita siitä pystyisi näkemään sellainen käyttäjä, joka on oikeasti kiinnostunut sitä työkalua käyttämään. No tietysti pelkkä data ei meinaa mitään. Jos se filteroidaan, siitä on jotain hyötyä. Jos se visualisoidaan, siitä on vielä enempi hyötyä. Ja jos siitä tehdään kokonaisuus, niin silloinhan se on niin parhaimmillaan. No se on edelleenkin tuota datajournalismia. Tuo tarinan tekeminen teidän harjoitustyöprojektissa ajatuksena on ehkä enempi pysytellä tuolla visualisoinnin tasolla. Eli yhdistetään dataa, aukioloaikoja, sijainteja, reittejä, säätietoja ja muuta ja kehitetään jonkun näköinen tai keksitään joku systeemi, miten sitä filteroidaan ja miten se asia esitetään, jotta me voidaan vastata niiden käyttäjien kysymyksiin siitä, että onko vi missä on sellainen leirintäalue, jossa ensi viikon loppuna todennäköisimmin ei saada vettä, tai missä, äh, millä alueella äh, Lappeenrannan lähiseudulla kannattaa mennä kalaan lauantaina tai muuta vastaavaa mikä on hyvin joko säähän tai aikaan tai muuhun liittyvää informaatiota. No tietysti tietomassoissa on myös se ominaisuus tai hyödyllinen juttu, että jos sitä analysoidaan tarpeeksi, niin siitä pystytään näkemään esimerkiksi sitä, että mikä esimerkiksi tällaisia asioita, joita tässä on käytetty esimerkkinä. Eli vaikuttaako jotkut asiat oikeasti erilaisiin juttuihin. No, täällä on Erilaisia luontaistuotteita, joita on listattu. Ja se, että onko niillä oikeasti jotain vaikutusta. No mäkikuisma vaikuttaa ö, tuohon masennusoireisiin. D-vitamiini varmastikin on hyödyllinen ö, no, terveystuote. Vihreillä teillä on kolesteroliarvoihin vaikutusta. Kalanmaksaöljy on tunnettu pitkäaikainen lisäruokaravinne. Ja sitten näitä asioita on enempi ja enempi. Loppuosassa täällä rupeaa olemaan sitten jo juttuja, joilla ei välttämättä ole todettu tai nähty tai ei ole tieteellistä näyttöä tai riittävää näyttöä siitä, että ne olisi välttämättä ollut hyödyllisiä tai että ne tekisi sitä, mitä niiden väitetään tekevän. No se miten, tämän, mä en henkilökohtaisesti ota kantaa siihen, onko tämä oikeassa vai ei, mutta tämä on esimerkiksi yksi tapa, siivilöidä tai suodattaa ja etsiä informaatiota massiivisesta avoimen datan joukosta. No, joka tapauksessa, jos meillä on avointa dataa, se tarkoittaa myös avoimen datan rajapintaa. Eli se on jonkunlainen systemaattinen ja saatavilla oleva paikka, mistä te pääsette käsiksi siihen informaatioon ja näkemään erilaisia asioita. No, hyvä juttu tässä on se, että esimerkiksi tällä ilmatieteen laitoksella nimenomaan on avoin rajapinta. No teidän ei nyt vielä tällä kurssilla tarvitse oikeasti käyttää sitä mihinkään, vaikka todennäköisesti osa teistä osaisi ohjelmointitaitojensa avulla esimerkiksi Pythonilla käydä niitä tietoja hakemassa ja parsimassa. No tällä kurssilla teidän ei tarvitse vielä tosiaankaan tehdä sitä. Riittää ainoastaan se, että te tutustutte siihen rajapintaan sen verran, että te ymmärrätte, minkälaista informaatiota sieltä on saatavilla, miten sitä voisi ehkä mahdollisesti käyttää ja minkälaisia ominaisuuksia sillä pystyisi tekemään. Eli käytännössä ilmatieteen laitoksella on tuommoinen osoite, avoin data, avattavat aineistot, missä on selitetään ja on esimerkkejä siitä, minkälaista sääilmiödataa tai säätietodataa tai tilastodataa tai UV-tietodataa sieltä löytyy. Ja tässä teidän tehtäväannossa ajatuksena on se, että teillä on kuvitteellisia palveluita, joista te saatte muun informaation, mutta sääinformaatio on sellaista, mikä tulee ilmatieteen laitoksen tästä palvelusta. Eli kun te suunnittelette ja määrittelette, miten säätietoja käytetään, niin niiden pitää pohjautua siihen, mitä nimenomaan tämä ilmatieteen laitoksen avoimen datan palvelu antaa. Eli käykää katsomassa tuota linkkiä, tehkää ilmaiset tunnukset sinne, jos ne on edelleen vaadittu jos ne edelleen vaaditaan, ja sitten käykää katsomassa, tutustumassa, selvittelemässä, minkälaista informaatiota sieltä löytyy, jotta te pystytte määrittelemään sen pohjalta sen, että mitä asioita teidän siinä APIssa pystyisi ehkä mahdollisesti olemaan. Joka tapauksessa se suunniteltava ohjelman korkean tason ö, arkkitehtuuri on tässä. Se matkaapuriohjelmisto, jota te siis itse suunnittelette tällä hetkellä, on tuo vasemmanpuoleinen palikka tuossa. Siihen liittyy kolme muuta datalähdettä, joista ensimmäinen tuo Ilmatieteen laitoksen oikea Open Data-palvelu, josta tulee säädata, on siis se, mihin teidän kannattaa ja pitää tutustua, että te näette, minkälaista informaatiota sieltä löytyy. Sen lisäksi me voidaan olettaa tässä tehtävässä, että tällä Nuotio-organisaatiolla on jo kaksi aiempaa kokonaisuutta. Heillä on aika apuriohjelmisto, jonka rajapinnasta tai datapalvelusta te pystytte itse määrittelemään, mitä sieltä löytyy. Itse näkisin, että se on tämmöinen aukioloaikoja, kelloaikoja, aikatauluja ja muuta vastaavaa. Mitä mitä se palvelu voisi pitää sisällään. Ja vastaavasti toinen samanlainen kartta ohjelmisto joka kertoo esimerkiksi sijainteja, välimatkoja, etäisyyksiä, mahdollistaa erilaisten ajoneuvojen, kulkuneuvojen käyttämisen ja niiden pohjalta reitin päättämisen. Järvenpohjan pit, järven pitkin polkupyörällä meneminen on hyvin työlästä, eli käytännössä jos te olette liikkeellä pyörällä, niin se ei, meinaa, se ei järve selän yli, toisaalta jos te taas oli sitten liikkeellä veneellä, se ei koita ajella moottoritietä pitkin. Eli käytännössä jotain ideoita siitä, mitä tässä työssä nyt oikeastaan kannattaa miettiä ja mitä kannattaa ruveta suunnittelemaan. Eli millä laitteella ohjelmaa on tarkoitus käyttää, mitä rajoitteita te keksitte, miten käyttäjä syöttää tietoja, vapaa teksti, valikko, paikat, puhe, ääni, In, toi interpretiivinen tanssi, joku muu vastaava. Miten, millainen käyttöliittymä tällaisen syöttötavan ympärille rakennetaan? Mitä tietoja aika löytyy? Aukioloajat, aikataulut, missä kaupungin osassa, mikä bussi sinne menee, mitkä koordinaatit, niin päin pois mitä karttaa apurista tarvitaan, ajoneuvotyyppejä, reittejä, sijainteja, jälleen kerran tietoja, jotain koordinaatteja, mitkä on, missä on luonnonpuistoja, missä on leirintäalueita ja muuta vastaavaa. Näitä pystytte määrittelemään itse. No minkälaisia palveluja te voisitte löytää ilmatieteen laitoksen palveluista? Mitä dataa sieltä kannattaa käyttää? Mikä on hyö, niin kuin sellaista, mistä on jotain hyötyä? Ja viimeisenä, miten ilmatieteen laitoksen palvelujen dataa kannattaisi hyödyntää teidän itse määrittelemän aika- ja karttaapuri tietokantojen kanssa. Miten ja minkälaisia palveluja ja ominaisuuksia siitä voisi syntyä. Ja lopuksi sitten perusohjelmistoprojektien ongelmat. Eli koska tässä määritellään vaatimusmäärittely, käyttöliittymäsuunnitelma ja alustava projektisuunnitelma, niin viimeinen asia on myös ihan projekti-ongelmat. Eli minkälaisia vaatimuksia ohjelmointityö asentaa, miten se projekti toteutetaan, mitä prosessimallia kannattaa suorittaa, mikä pro, tehdäänkö prototyyppejä, minkälaisella aikataululla. Mahdollisesti myös jonkunlainen arvaus siitä, että miten monta henkilötyökuukautta tämmöisen kokonaisuuden tai kännykkäapin tekeminen ylipäänsä veisi. Eli että saatte että tarjotte jonkunlaisen ratkaisun sille, mitä vaatimuksia työssä on, minkälainen käyttöliittymä siihen olisi tarkoitus tehdä ja miten sitä kannattaisi lähteä tekemään sen pohjalta, mitä te olette ohjelmistotuotannon kurssilla tänä syksynä oppinut. Eli käytännössä vielä yhteenvetona. Sinulla ja ryhmälläsi on tehtävänä suunnitella projektin toteutus, alustava vaatimusmääritelmä ja käyttöliittymä. Nämä kaikki kolme asiaa arvostellaan erikseen. Eli käytännössä hyvä vaatimusmääritelmä ei takaa sitä, että saatte erinomaisen loppuarvosanan, mutta se tarkoittaa sitä, että te saatte hyvät pisteet siitä osuudesta. Samoin käyttöliittymäsuunnitelma, projektisuunnitelma, kaikki vaatii sitä, että siihen on tehty jotain. No vaatimusmäärittelylle, niin siinä teidän pohjadokkarissa käytännössä teidän hommana on kerätä erilaisia asioita, vaatimuksia, toiminnallisia tai ei-toiminnallisia, mitä siihen työhön liittyy. Minimimäärä järkeviä, erillisiä, uniikkeja, eli ei-samankaltaisia ei, vaatimuksia on ryhmän koko kertaa 20. Eli jos teillä on kolme hengen ryhmä, teillä pitää olla 60 määriteltyä vaatimusta, kahdella hengellä 40, niin päin pois. Ja näähän voi olla ominaisuuksia, toiminnallisuuksia, rajoituksia, tarpeita, vaatimuksia, käytännöllisiä asioita, tehokkuuteen liittyviä, turvallisuuteen liittyviä, maksu ö, liittyviä määritelmiä, kunhan ne on vaatimuksia, jotka jollain tapaa kuvailee tai asettaa sen määrittelyn sille, että minkälaista softaa me ollaan tekemässä. Vastaavasti käyttöliittymäsuunnitelma ei ole myöskään itse sekään mikään ihmeellinen tai monimutkainen. Määrittelette vapaamuotoisesti piirto tai netistä löytyvillä prototyypitystyökaluilla, miltä teidän ryhmän matkaapuri näyttää. Eri päätelaitteissa, eri käyttötilanteissa, vaikka matkustaja ollessa liikkeellä, käyttäjän selaillessa eri vaihtoehtoja tai reittejä tai paikkoja tai muuta, mitä se nyt sitten ikinä onkaan. Ja sen lisäksi, että te piirrätte sen käyttöliittymän kuvan, niin teidän tarkoituksena on myös selittää, mitä mistäkin valinnasta tai painikkeesta tapahtuu tai mitä siinä voi tehdä. Eli periaatteessa te teette kuvan kaappauksen kuvitteellisesta ohjelmasta ja selitätte, mitä mikäkin niistä asioista tarkoittaa. Ja tässä Käyttöliittymäsuunnitelmassa teidän pitää tehdä kaksi kertaa ryhmän koko kuvauksia, eli kaksi henkeä tekee neljä kuvausta ja niin päin pois. Ja tietysti tämä kuvauksen pitää noudattaa vaatimusmäärittelyä, eli siinä ei saa olla ristiriitoja. Ja tämä on teidän ensimmäinen, viimeinen ja ainoa varoitus siitä, että ei triviaaleja tapauksia. Jos te ajattelette olevanne fiksuja ja teette käyttöliittymäkuvauksen ok-painikkeesta OK tai hyväksy-hylkää-painikkeesta, niin siinä tapauksessa teidän käyttöliittymäsuunnitelma-arvostelu on hyvin yksinkertaista ja helppoa tehdä. Eli sellaisia ei hyväksytä. Ja jos te palautatte triviaaleja tapauksia käyttöliittymäsuunnitelmassa, niin tiedätte sen, että teette sen sitten myöhemmin uudestaan. Viimeisenä, minkälainen projektisuunnitelma tähänkin on tarkoitus tehdä? Tähänkin löytyy muunlaista templaatti, samoin kuin vaatimusmääritelmää. Eli se antaa teille jo alustavasti idean siitä, mitä siihen dokumenttiin on tarkoitus laittaa. Tietysti, vaikka tämä nyt on teidän ensimmäisen syksyn kurssia, teillä ei vielä varsinaista kokemusta paljoa ole, niin koettakaa kuitenkin ajatella sitä firman kokoa. Te olette tekemässä kännykkä- tai mobiiliappia tai jotain pientä ohjelmaa ja nuotiolla on kahdeksan työntekijää. Eli te ette voi monien miljardien kansainvälisiä hankkeita ruveta siihen speksaamaan. Eli miten ja kenen kanssa se suunnittelutyö tehdään, mitä ylipäänsä siinä projektissa on tarkoitus tehdä, missä vaiheessa, mistä me, millä me esimerkiksi päätetään, että design on ok tai että, me vo, että on testattu tarpeeksi tai muuta vastaavaa. Miten se ohjelma toteutetaan, milloin se tehdään, miten se tehdään. Mitä siitä testataan, milloin sitä testataan, mitä seurataan, mitä mitataan, miten tehdään laaduhallinnallisia juttuja tai muita vastaavaa. Millä ylipäänsä projektipäällikkö tietää, että se tuotto on menossa kohti järkevää lopputulosta tai valmistumassa ajallaan tai ylipäänsä noudattaa sitä vaadituilla ominaisuuksilla, budjetilla, aikataulussa ja sitä, että asiakas on tarpeeksi tyytyväinen mantraa, mitä me on aikaisemminkin luennoilla jo puhuttu. No viimeistään siinä vaiheessa, kun te teette tätä työtä. Ja lopulta, minkälaisella aikataululla tätä työtä tehdään? Eli piirrätte timelinein projektille. Jos yksi simppeli kännykkäpeli kutakuinkin vie kolmelta ammattitaitoiselta henkilöltä, joista yksi on erikoisen, erityisen hyvä koodari, yksi on erityisen hyvä graafikko ja yksi on erityisen hyvä Pelisuunnittelija. Niin jos tältä tiimiltä mobiilipelin tekeminen vie noin kuusi kuukautta, niin, mieti, niin suhteuttaen siihen, että minkälainen työmäärä tässä teidän työssä voisi olla, miten paljon siihen voisi mennä aikaa, miten paljon sitä pitää testata, Miten pitkään sitä voidaan suunnitella, muuta vastaavaa. Jos nyt lähdetään siitä ajatuksesta, että meillä on vaikka joku 200 000 euroa tai joku tämmöinen summa, millä me pystytään tekemään tämmöinen appi, joka etsii netistä tai kaivaa eri tietolähteistä informaatiota ja koittaa saada siitä asiakkaalle jotain hyödyllistä tietoa. Sen lisäksi, että siinä on valmiiksi olemassa nämä kuvitteelliset aika-apuri ja kartta-apuri, joihin te voitte itse määritellä, mitä informaatiota siltä puolelta löydetään. No lopultakin, eli työ, työssä on kolme osaa, vaikkakin kaikki palautetaan yhtenä PDF-tiedostona. Eli määritelkää matka vaatimukset, siihen on pohjadokkari, ja siihen vaatimuksiin liittyen käyttötapaukset, joita myös on tärkeimmät käyttötapaukset, eli use caseit, auki kirjoitettuina ja kaaviona esitettynä. Ja siihenkin löytyy ohjeet sieltä ja varsinaisesta pohjadokkarista. Mutta tosiaan määritelkään vaatimukset ja käyttötapaukset. Luonnostelkaa niiden pohjalta käyttöliittymän päänäkymät. Tehkää alustava projektisuunnitelma siitä, miten sitä kokonaisuutta kannattaisi lähteä toteuttamaan. Kaikki nämä työvaiheet, kun teette, niin pisteytyksenä 1-4 pistettä vaatimuksista, 1-2 pistettä käyttöliittymästä ja 1-4 pistettä projektisuunnitelmasta tästä nyt pystyy näppärämpi päättelemään, että maksimipistemäärä on siis toisin sanoen 10 pistettä ja se vaikuttaa suoraan loppuarvosanaan. No tietysti aikataulu, eli kaikki pitää palauttaa 25.11. kello 08.00 Suomen aikaa mennessä. Se on kolman, muistaakseni kolmanneksi viimeisen luentoviikon maanantai-aamu, eli palautus sillä viikolla siksi, että jos olette saanut työstä huonon arvosanan, niin huonon arvosanan erityisesti, että se on jäämässä hylätyn puolelle, niin silloin teille voidaan antaa vielä hetki aikaa korjata sitä. Mutta kaikki dokumentit, kaikki nämä kolme asiaa, osakokonaisuutta, vaatimukset, käyttöliittymä ja projektisuunnitelma palautetaan samalla kertaa siten, että kaikki mitä teidän ryhmänne palauttaa on laitettu yhteen PDF-tiedostoon, joka on palautettu projektivälisivulle Moodleen tämän kurssin sivuille. Ja yksi palautus per ryhmä riittää, mutta se pitää olla tehtynä ennen 25.11. kello 08.00. Äh. Vaatimusmäärittelystä, käyttöliittymästä ja projektisuunnitelmasta pisteytetään vähän eri asioita. Ne on listattuna tuohon. Tärkeintä niissä kuitenkin kaikissa on se, että ne on johdonmukaisia, yhdenmukaisia, selkeitä ja ne noudattaa kurssilla opetettuja lähestymistapoja järkevästi soveltaen siten, että teidän osaamistaso ja Muut on otettu tässä asiassa huomioon. Kuitenkin siten, että te osoitatte sen, että te olette saaneet realistisen kuvan siitä, mikä, minkälainen tämä projekti voisi olla ja miten se voitaisiin toteuttaa. Jos te olette saamassa hylätyn, niin te voitte kerran korjata sitä jatkoajan puitteissa, joka teille annetaan tarkastamisen jälkeen. Hylättyä työtä voi korjata ainoastaan, jos teidän ryhmä on palauttanut alkuperäiseen tarkastukseen jotain sellaista, jossa on edes yrit, uskottavasti yritetty toteuttaa se kokonaisuus. Eli jos te, palauta, jos te ette palauta mitään, se on automaattisesti hylätty. Jos te palautatte jotain, jota on edes yritetty, niin te silloin todennäköisesti pystytte vielä saamaan jatkoajan. Hylkäyksen jälkeen korjatun työmaksimipistemäärä on kuitenkin seitsemän, eli miinus yksi piste jokaisesta kategoriasta sen vuoksi, että te alun perin palautitte hylätyksi päätyneen työn ja saitte jatkoaikaa ja mahdollisesti jotain kommentteja työn korjaamiseen, joten se on reilua muita kohtaan, että teitä rokotetaan hieman siitä, että te veditte sen homman jatkoajalle. Ja tässä vaiheessa, jos teillä on jotain kysymyksiä tai huomautettavaa tai kommentointitarpeita, niin korostan sitä, että laittakaa kaikki kysymykset kurssin helpdeskin kautta tai sähköpostilla kurssiassistenteille tai käykää perjantain tai ylipäänsä viikon harjoitusryhmissä kyselemässä kurssiassistenteiltä apua tämän työn tekemiseen. Tämä työ ei ole vaikea, ehkä mahdollisesti jonkin verran työläs, mutta suosittelen, että aloitatte tämän hyvissä ajoin ja sitä mukaan kun teette, niin teille varmasti rupeaa aukenemaan se että mitä kaikkia juttuja tässä työssä voisi olla. Tässä vaiheessa minun puolesta ei mitään muuta kuin työn iloa ja tosiaan help, Helpdesk-puolen kautta, Moodlen kautta ja kurssiassareiden kautta saatte vastauksia kysymyksiin, jos löytyy jotain, mikä teitä askarruttaa.